levelille. Ja se viimeinen leveli. Oi oi! Jes, me saatiin se. Vaikka yks meni huutti. No niin. Tää oli nyt tää vaikein leveli tehty. Tässä. Ja käydään nyt katsomassa mitä hittoa siellä on. Sieltä sain Oden. Okei. Okay. No joo. Tää oli tällainen bonusjakso. Halusin tehdä vaan itselleni muistoksi. Tein ton täydellisen tuloksen tohon G-balliin. Ja tossa mä hokasin ite, että oli se idea, kun huomasitte tossa alussa, niin että mä olin ylös alasin siinä. Niin mä huomasin, että se helpotti ihan sikana sitä, koska sitten ne pallot tulee alhaalta. Ja mulla oli jotenkin helpompi napata ne ja sitten laittaa sinne. Mutta kyllä se varmaan toimii sillä toistekin päin. Mutta joo, tää ei nyt ollut mikään, mä laitan tän jakson sitten ihan viimeisen jakson loppuun. Tää on tällainen bonusjakso niinku itselleni muistoksi, kun tein täydellisen tuloksen G-ballissa ekaa kertaa tässä Dead Spaces. Ei mitään, se on moro.